Pakritsi? Eikö sä saisit puhua, niin mä kysyttäin, et mikä sun on? Hyvä, nythän ne sen sanoit, että osaan puhua. Ja osaan kertoa ennustuksia. Joo. Niin kaikki enää voi puhua. Elikkä? Mulla ei olekaan tuohonnut. Olitko tuolla meidän yökynään, siis voitais hommastaa kun paremmin. Joo, käy. Joo, niin Lakritsi meille kertoi, mut me ei miten lähtenä. Joo, tavallaan mä sit yksin siivon tasapuoleen. Mikä ihme toi on? No siis... Joskus kummasti mä joku tällasen. Ja siis joo, mä luulen, että tää on siitä. Sen jälkeen niin mä joudun näin jatkokoodia ja se oli tää jatkokoodia. Wow, oikeestikko? Joo. Ja siis se koodi oli mun mielestä toi 8568. Onko se varma, että muistat oikein? No, en mä ihan voi varma voi olla, mutta kyllä mä uskoisin. No okei, painaksa siitä? Millä tavalla painaksa? Kun noi kaikki on nappia, haloo. Aha, joo, voin painaa. Ha? Kun mä painan siitä, niin tähän ilmestyy joku nuoli. Mennään sinne päin sitten. Okei. Moikka toverit, mehän pistetään taas puhumaan. Tulen tähän. Niin... Tuollahan ne on. Ihmisenä vuori on valmiin ja hetkinen. Onks toi... Jaa. Lakritsi! Ai missä nyt on? No tuolla tyhmä! Miten me päästään, jos tää on ihan epätoivoista kiivetä? Miks Ella sit kiipee tuolla sitä? No kaihan me voidaan totta kai yrittää. Muista sitten koko ajan, että on tulivuori. No joo joo. Nonni, moikka Epat. Pystyttekö taas puhumaan lavalle? Juu, pystytäänhän mä. Mistä mut ollaan? Tuolla takana. Okei. Varokaa! Ai mitä? Au! Mm.
Niin, olisin ehkä vähän valppaana. Ha, miksi? Nothings. Teidän yläpuolelta vaan tulee laavaa. Mitä? Apua! Mitä lakritsille kävi? Hyvä lakritsi. Eipä tässä mitään. Mitä? Hyvä sitten. Joo. Tiedätkö mitä? Apua. Se oli niin lähellä. Hyvää työtä, Windy. Mitä? Eikö toi ollut ennen Rainu? Se oli Rainu, mutta ei se ole enää. Okei. Tulkaa varmaan meidän selkiin tai jotain. Okei, Windy. Lennetään nopeasti vaan pois. Juu. Mä ja Merida jäädään hoitettui. Jep, hyvin sanottu, Viola. No totta kai mä sanon kaiken hyvin. Niinpä tietenkin. No mennään sit selkää. Noniin. Oho, onpa tää ihanat näkymät. Hei, kattokaa tuolla ku keijupaikka. Niinpä. On täältäkin ihanat näkymät sinne. Eiks me mennäkään tuonne keijupaikka? Ei. Näette sit kohta. Okei. Voi ei, mitä me nyt tehdään? Voi ei, mitä noi voidaan tehdä? Sitten mentiin. Hyvä, hepäät, voidaanko me ratsastaa teille? Totta kai. Sitten vaan mennään ja mihin me mennään. Matka kohti kotia. Mun lapsuuden nämä on aina ratsasta yksisellä. Ja mun lentävällä hepalla. Äsken sä täältä korkealta ilmaasta näkee jotain. 7, 4, 3, 6. Pitää sanoa Sonjalle. Windy! Tuo on tosi nopeasti Sonjan luo. Selvä. Lakritsi! Pysähdy! No mitä nyt? Sonja, kato tuonne ylös. Vai tuonne. 7, 4, 3, 6. Okei, tää pitää muistaa. Hei, mitä sulle tapahtuu? Niin, ja sulle. Windy, älä please muutu. Sorry. No, mennään sitten. Sorry. Nyt tätä sallilla. Me ei nyt olla karsinassa, vaan me ollaan tarhassa, joten heippa. Hei, ottakaa meille vielä kysyttä. No. Eikö ei enää pysty puhumaan? Ei pystykään. Niin. Mutta arvatkaa mitä, mäkin näin sen koodin. Voi hitsi. Te tiedättekö mitä? Sä et oo meitä kautta vähän nyhempi ja mä menen nyt Sonjalle yhdessä. Heippa.
törkeys. Moikka iskä! Moi, te voitte tulla vaikka tuohon lavalle. Kiitos, niin mä vien tikistit meille. Okei. Mun varmaan pitää tulla täältä. Kun sä oot mua vähän pidempi, niin sä yletät. Et mä en. Niin jo. Täällä on uudet tämmöset pehmustet, niin me voidaan mata. Okei, kiva. Pystytään puhua keskenäänkin ilman lavaa. Niinpä. Miksi et muuten tullut mukaan? Niinpä. Mä en päässyt tänään yhteisellä lavakeikalla. Mä pääsen seuraavaan kerran. Okei, hyvä. No, näinpä sitten.